No mutta mennään asiaan, nimittäin Artul on tuolla Helsingin Sanomat edessä. Kyllä, meillä on Juhana Grant täällä vieraana ja Dan Brown, joka on kaiken näköisiä tutkinut valkoisia veljeskuntia ja muita, kirjoittanut niistä kirjoja näistä templareista, eli niin kuin temppeliritareista on kirjaa tehty ja niin edelleen. Ja nyt uusin kirja, joka tulee suomeksi kohta, niin Kadonnut symboli, käsittelee vapaamuurareita. Ja Juhan, sähän oot julkisesti tunnustautunut vapaamuurariksi. Muistaakseni ihan ingressiin asti on jossain sut yhdistetty. Joo, se pitää kyllä paikkansa jo. Mutta mä en halua millään tavalla tähän Dan Brownin kirjaan ottaa, koska se tulee olemaan fiktio, niin tämmöistä syvällisempää perspektiiviä. Koska se fiktioon voidaan aina niin kuin sotkea mitä mielikuvituksempia mytologioita ja tarinoita, jotka on jo vuosisatoja elänyt. Ja jos mä lyhyesti yritän selittää tätä nopeasti, koska mä en aio mennä mihinkään. Mä en ole mikään virallinen vapaamuurareiden äänen kannattaja täällä. Mutta mä voin yksityisenä henkilönä puhua. Kyllä. Eli mä ihmettelen kyllä, mitä hän tällä kadonnella symbolilla oikein tarkoittaa, koska minäkään en ole sitä kadonnutta symbolia vielä löytänyt. Ja sentään mä olen sentään aika korkealla. Tai ollut vuodesta 1981 tulin järjestön jäseneksi ja olen ollut siitä lähtien, niin voitte kuvitella, että olen mä jonkin verran nähnyt tätä toimintaa. Epäilemättä. Ja voi sanoa, että mä en ole yhtään siellä nyt niin makaberia tai mielikuvitusrikasta tai mitä ihmiset ovat niin kuin sisäistäneet tähän asiaan ja mitä mytologia kertoo ja mitä tarinat kertoo ja niin edelleen. Musta itse asiassa tähän asiaan liittyen niin kaikkein paras olisi filosofian tohtori Reijo Ahtokarin väitöskirja, jonka hän on tehnyt vapaamuurarista. Mutta omasta itsestäni voin sanoa kylläni, että kyllähän vapaamuurareiden ympärillä on monennäköistä tarinaa, mutta se aina johtuu järjestöistä, jotka eivät tiettyjä asioita anna julki. Mutta ei niihin sisälly mitään makaberia niihin asioihin. Ainakaan minä olen tänä päivänä kristittynä ihmisenä, niin nähnyt mitään makaberia. Ja henkilöt, jotka näissä, ainakin minä järjestössä tunnen, niin kyllä ne on erittäin fiksuja ihmisiä kaikista sosiaaliluokista ja en minä näe tässä mitään. Että tämä on fiktio, tulee taas olemaan ja koska järjestö on perusluonteeltaan semmoinen ihan pedagogisista syistä, että se ei anna niin kuin tiettyjä asioita julkisuuteen. Siis eihän perhe sinäkään anna sun perheasioista mitään julkisuutta ja niin edelleen. Mutta voi sanoa, että tässä talossa, ei taloyhtiössä, vaan tässä firmassa, niin mä tuotin aikoinaan niin semmoisen ohjelman kuin Tattarisuon arvoitus. Ja se on yksi tyypillinen esimerkki siitä, mitä siihen aikaan esimerkiksi liikkui vapaamuurareiden ympärillä. Nimittäin Malmin linjahaudat aikoinaan, niin sieltä oli sahattu lähes kaikilta linjahaudassa olevilta päät poikki ja päät oli viety. Ja niistä väitettiin, että ne olisi vapaamuurareiden rituaaleihin liittyen, koska siellä oli nähty silinterihattuisia miehiä. Ja minä en vielä tänä päivänä, ainakaan minun hygienellä, minä en lähde ainakaan sahaamaan kenenkään päitä poikki. Eli tähän liittyy tähän Reijo Ahtokarin väitöskirjaan liittyen, jota muuten hänen opinto-ohjaajansa tai siis lisensiaattityön, tohtorityön ohjaajansa oli Kirkon tiedotuskeskuksen edesmennyt päällikkö Harri Heino. Ja tuskin kirkonmies lähti tämmöisiä asioita selvittelemään, jos siellä olisi jotakin pidon makaperisia. Kyllä. Toisin sanoen, niin on tietysti olemassa monennäköistä tarinaa, muun muassa Propaganda 2-loossi Italiassa, joka oli kai tämmöinen eräänlainen mafialoossi. Ja jossa löydettiin tietysti ihmisiä erilaisella tavalla likvidoituna. Mutta en minä tiedä, onko niillä vapaamuurareiden kanssa mitään tekemistä. Mutta nämä kaikki ovat omiaan olleet syöttämään tämmöistä niin kuin negatiivista ilmapiiriä. Ja koska järjestö on perusluonteeltaan semmoinen, että se ei anna kaikkia asioita ulos. Ymmärrän. Mä oon ihan älyttömän kiinnostunut ollut aina kaikista salaseuroista ja ylipäänsä kaikista tällaisista ryhmittymistä, jotka ei ole ihan avoimia. Jopa nyt mä tilasin tämän vapaamuurareiden lehden Koilliskulman itselleni. Ei ole vielä yhtäkään numeroa tullut, kun tilasin sen toissailtana, koska sen voi tilaa myös ei-jäsenet. Mutta mitä siellä
sitten oikein tapahtuu? Voitko kertoa edes jotain, koska hirveän paljon näitä myyttejä ja salaisuuksia, niin kun te kokoonnutte, niin mitä varten ja mitä sitten syntyykö siellä jotain uutta? Mikä on uutta? Sehän on lähinnä tämmöinen sisäinen ihmisten kehityskerro, sanotaanko näin. Mm-hmm. Ei se nyt ole sen ihmeellisempi kuin Rotarit tai Lionsit ja niin edelleen, tai jotkut Zontat tai Martat ja niin edelleen. Aivan. Se on vaan puhtaasti saanut legendasiivet. Mutta onhan se tietysti jossakin mielessä salaperäinen sen takia, että on tiettyjä asioita, jotka ovat luotettavia. Siis tälle asianomaiselle henkilölle. Mm. Ja en minä halua näistä asioista puhua mitään, mutta voin sanoa, että esimerkiksi järjestö, joka on Suomessa, niin se on alkunsa saanut Yhdysvalloista ja eräät meidän asteita Englannista ja ne on tunnustettu ja niin edelleen. Eikä niissä ole mitään. Onhan siinä semmoinen ero ainakin Marttoihin verrattuna, että ne yrittää tehdä parempaa sienikastiketta, kun vapaamuuret yrittää ohjata yhteiskuntaa oikeaan suuntaan. Niin, tästä mä olin kysymässäkin juuri, että pitääkö se paikkaansa? Mä voin kertoa teille tähän vielä tämmöisenä kuuntelijoille sen, että vapaamuurit on aina joutunut niin kuin vainon kohteeksi ja näistä on syntynyt nämä debatit, eli keskustelut, koska me vapaamuurit olemme aina olleet niin kuin totaalista yhteiskuntajärjestelmää vastaan. Eli suurimmat ihmisoikeustaistelijat löytyy vapaamuureista, aina Boliviasta lähtien. Okei. Ja pieni hetki. Niin. Ja Yhdysvaltojen itsenäisyysjulistuksen kirjoitti kaikki vapaamuurit. Kaikki oli vapaamuureita George Washingtonista lähtien. Samoin peruskirjan ihmisoikeusjulistuksessa, myöskin ihmisoikeusjulistuksen kirjoitteissa oli suurin osa vapaamuureita. Eli suuri joukko on vaikuttajia. Eli mä tarkoitan tällä, että diktatuurit ja kaikki, me olemme halunneet ajaa niin kuin ihmisyyttä ja ihmisen valistusta, vapaata demokratiaa ja ihmisillä niin kuin selkeyttä olla demokraattisessa yhteisössä mukana. Hei, Juhan, onko Obama vapaamuuri? Kuka? Obama. Yhdysvaltain presidentti. Sitä mä en voi sanoa. Okei, niin, koska tähän mennessä ainoastaan 2% ei ole ollut. Joo, mä tiedän tämän asian. Voitko antaa vihjeen? En voi antaa. Annetaan sitten, kun mies ei ole enää toimistossa, niin katsotaan sen jälkeen. Mutta mun on yksi kysymys vielä pakko. Tässä on nimittäin niin mielenkiintoinen aihe kesken, että kun siellä on paljon vaikuttajia ja paljonhan liikkuu varsinkin internetissä huhuja siitä, että vapaamuurarit oikeasti pyörittäisi yhteiskuntaa. Niin kuin tuossa nyt vähän tuli jo esillekin, niin onko niin, että jos vaikka Suomessa hallitusvalta tekee jonkun päätöksen ja se ei miellyttäisi vapaamuurareita, niin se pystytään pyörtämään sen takia, että siellä on niin paljon vaikuttajia vapaamuurareiden näköiseksi päätökseksi. Mä sanon suoraan tässä, että tämä on yksi niitä virhekäsityksiä juuri. Koska me olemme ehdottomasti sitoutuneet laillisen yhteiskunnan puolustajiksi. Meillä ei saa puhua politiikasta mitään eikä uskonnosta mitään. Eli tämä on ihan faktillinen totuus.